Armeijassa minulle sanottiin, Garnastajev, te olette tappajan näköinen mies. Ja että sinä kuulemma järjestelet asioita. Viktor Kärppä. Marja Takala, mikäs mies sä oikein oot? Mä olen siinä välissä. Venäjällä suomalainen ja Suomessa venäläinen. Mä en ole enää erikoisjoukkojen palveluksessa. Sinä olet aina äiti Venäjän kirjoissa. Можешь попробовать достать его. Мне за полсекунды свернуть тебе шею. Сын Джорджа, мы törmään rikollisiin ryssiin joka käänteessä. Мы yrittäen. En täys päivänä vasemmalla. Kaiken muun voit ostaa tai myydä. Et menneisyyttäsi.